kaikille. Tervetuloa Flexion studioon. Ja meillä on tänään tämä tämmöinen yhteistyö, keskustelu, kohtaaminen vähän, että mitä tapahtuu ja mitä ollaan touhuttu, minkälaisia kokemuksia on Flexion ja Leo Kyllösen välisestä yhteistyöstä niin psyykkisessä valmennuksessa ja tämmöisessä ratkaisukeskeisessä valmennuksessa sekä palautumisen näkökulmasta, mitä Flexio pystyy tarjoamaan ja miten sä oot sen kokenut ja nähnyt. Niin. Hei, tervetuloa Leo. Kiitos, kiitos. Loistavaa, kun oot täällä. Ja heti alkuun kiitos yhteistyöstä. Oli upea tehdä yhteistyötä sun kanssa. Kuin myös. Sä voisit ekan kertoa itsestäsi vähän, että kuka sä oot ja mitä sä touhuut. Joo, on tosiaan Kyllösen Leo, 19 vuotta, pelaan jalkapalloa Ilveksen edustusjoukkueessa ja niin, mitäpä muuta, lukioon käyn. Siinä on aika lailla mitä mä teen ja tämän Flexioitun kautta sitten siihen jalkapallomaailmaan sitten saan apuja. Joo. Siinä on aika paljon joku on lukio ja on futis ja niin siihen mahtuu kyllä jo paljon tekemistä. Minkälaisia kohokohtia, merittäjä sulla on? Millä tasolla sä pelaat jalkapalloa ja mitä sä oot siinä ja päässyt kokemaan tällä hetkellä? Joo, pelaan Ilveksen edustusjoukkueessa Veikkausliigaa. Ja varmaan sitten noita, mitä nyt meriteiksi voi sanoa, niin olen edustanut junnumaajoukkueita aina niin kuin alle 15-vuotiaista, alle 19-vuotiaisiin. Sieltä löytyy kokemusta ja kapteenina ollut siellä. Ja, niin. Ja kyllä senkin voi sanoa, että niin kuin kuitenkin Veikkausliigajoukkueessa pelaan, niin voi ehkä meriteiksi myös lukea. Joo, loistavaa. Tässä voisi sitten tästä niin kuin hyvän jatkokysymyksen heittää, että mikä sun unelma on sitten jalkapalloilijana, mihin sä tähtäät ihan siellä kaukaisessa horisontissa, että mihin sä oot menossa? Kyllä mä haluaisin tehdä tätä niin kuin työkseni ulkomailla. Joo. Ja niin kuin sitten sitä kautta varmasti sitten ehkä jossain kohtaa edustaa sitten ihan A-maajoukkuetasolla myös Suomea, että se on semmoinen henkilökohtainen unelma. Aika huikeeta, että tähtäimet on asetettu ja niiden puolesta tehdään sitten töitä koko aika arjessa. Kyllä. Työskennellään ja kehitytään. Mitä sä haluaisit kertoa tästä Flexion ja sun yhteistyöstä? Haluaisitko kuvata vähän, että minkälaisia palveluita sä oot käyttänyt Flexiolta? Ja... Joo. Tässä ollaan nyt 1,5 vuotta varmaan tehty yhteistyötä ja kaiken näköistä on tullut tässä touhuttua, mutta päällimmäisenä on niin kuin nämä valmennusmuodot, mitä mä käytän Flexion kautta. Toinen on sun kanssa ratkaisukeskeistä valmennusta ja sitten Hukkasen Hennan kanssa psyykkistä valmennusta. Ja niistä on saanut tosi paljon irti ja olen käyttänyt niitä niin kuin säännöllisesti molempia. Ja sitten palautumisen kannalta niin olen käyttänyt teidän mahtavaa Neurosonic-patjaa. Siinä on päällimmäisenä. Sitten on totta kai ollut muitakin kokeiluja. Se on aina siistiä, kun täällä pääsee kokeilemaan uusia juttuja. Joo, no yksi on tietysti Neurovisor, mikä niin, on piipahtanut tässä välissä aina. Kyllä. Tukemaan neuroplastisuutta ja sitä kautta uuden oppimista kanssa. Mutta puhuit tuosta Hukkasen Hennasta ja psyykkisestä valmennuksesta, niin kerro vähän, että miten se hyödyttää sua jalkapalloilijana ja minkälaisia teemoja siellä pääsee käsittelemään? Mä näen sen silleen, että toi psyykkinen puoli niin kuin jalkapallossa ja yleensäkin urheilussa niin on tosi tärkeä ja niin kuin oikeastaan millään muulla ei ole siinä kohtaa väliä, jos ei se psyykkinen puoli ole kunnossa ja niin kuin ehkä jopa liian vähän varsinkin niin kuin jalkapallossa niin kuin
huomioidaan sitä ja niin kuin kuitenkin kilpailu tota, lajista kyse ja koitetaan olla parempia kuin muut, niin sitten koittaa sillä saada niin kuin etumatkaa muihin ja niin kuin, ja sitten mitä me sen Hennan kanssa käydään läpi, niin mä voin antaa esimerkiksi vaikka sellaisen, että käydään joku vaikea hetki pelin sisällä läpitte vaikka, ja sitten katsotaan, että miten mä reagoin siihen. Niin kun, ja mä kerron vähän omia fiiliksiä siitä ja sitten tota, sit vähän keskustellaan sitä läpi, että olikohan toi mun reagointi ihan paras mahdollinen siihen. Ja sitten vähän käydään läpi sitä, että mikä siihen tilanteeseen johti ja mitä voisi tehdä seuraava kerralla paremmin. Ja sitten vaikka muutaman viikon päästä katsotaan, kun tulee uudestaan semmoinen samanlainen tilanne pelissä tai reeneissä, niin sitten, että miten mä oon selviytynyt siitä paremmin. Että tuommoista itsensä kehittämistä, vähän niin kuin ei niin kuin tavallaan teknistä tai fyysistä puolta, vaan sitä, että miten suhtautuu asioihin kentällä ja miten niin kuin pystyy pitämään fokuksen siinä itsessä, eli futiksen pelaamisessa. Just näin, just näin. Eli sen kokonaisuuden hallintaa kuulostaa siltä, että siinä on se fyysinen ja taitopuoli, mutta sitten nimenomaan se psyykkinen puoli, mikä sitten taas rakentaa sitä kokonaisuutta siellä pohjalla ja sitten niitä reaktioita erilaisia tilanteisiin, mitä tapahtuu sekä sisäisessä maailmassa että ulkoisessa maailmassa, että siellä niin kuin pelin sisällä. Mitä sä oot huomannut, että miten sä oot kehittynyt, jalostunut sitten tässä psyykkisessä valmennuksessa, kun sä oot päässyt käymään Hennan kanssa läpi näitä pelitilanteita ja tota, tutkimaan sitä omaa toimintamallia niissä tilanteissa? No kyllä mä oon huomannut, että niin kuin esimerkiksi totta kai aina jännittää ennen peliä, mutta se, että miten sen kanssa niin kuin miten sitä pystyy käsittelemään ja kun on ne selkeät ratkaisumallit niihin hetkiin, kun saattaa tulla se vaikeampi hetki siellä pelissä, niin se nostaa automaattisesti omaa itseluottamusta, kun tietää, että kyllä mä selviin niistä vaikeimmistakin hetkistä. Ja sitten niin kuin, tavallaan oikeastaan se on se. All right, jatketaan tästä näin. Eli tota, semmoista pystyvyyden tunnetta selkeästi ja sitten niiden tunteiden läpikäymistä, käsittelyä ja tietoiseksi tulemista, miten sä koet sen, että niinku tavallaan pääsee käsiksi siihen, että miten itse toimii näissä tilanteissa ja tota, miten pystyy sitten taas jatkoa ajatellen niin toimimaan vielä enemmän optimaalisemmalla tavalla siinä tilanteessa, sen tilanteen ehdoilla. Onko tämä se? Oikealla jäljellä olet. Joo, no niin, loistavaa. Hienoa. Tota, eli toi Hennan kanssa olette käynyt enemmän siinä psyykkisessä valmennuksessa nimenomaan tämmöistä niinku pelillisiä tilanteita ja siihen liittyviä ja sitten niiden voimavaroja ja tota, toimintamalleja. Mites sitten tota, mun kanssa, kun tehdään tätä ratkaisukeskeistä valmennusta, niin mitä sä koet sen lisäarvon sitten tähän kokonaisuuteen? Joo, se on niin kun kuitenkin vaikka tavallaan samoja asioiden äärellä ollaan ja sen niin kun itsensä kehittämiseen ja kaiken tällaisen äärellä, mutta sitten se on ehkä enemmän spesifisti niin kun, tavallaan mitä on saanut sitä irti, niin kun omissa esimerkiksi arjen rutiineissa, että Mitä mä voin tehdä paremmin, että mä saan sen optimaalisen suorituksen ulos itsestäni. Ja niin kun ollaan käyty just niin kun mietitty niitä, että mitkä mua vie eteenpäin ja mitkä poispäin siitä niin kun tavoitteesta. Että ne on niin kun semmosia tärkeitä juttuja, mitä ollaan käyty läpi. Ja sanotaanko näin, että se on ehkä enemmän semmoista itse tutkiskelua. Niin kun semmoista ja semmoista niin kun keskitytään siihen, että mitä voi niin kun itse parantaa just niin kun arjessa ja kaikessa toiminnassa. Joo. Ja mitä kannattaa vaalia, mitä niin kun vaikka rutiineja tai tämmöisiä, niin se on sitten enemmän vähän sinne suuntaan mennään tässä ratkaisukeskeisessä valmennuksessa. Joo. Miten tota, nyt selkeästi niin kun tulee läpinäkyväksi se, että se on tämmöistä itse tutkimusta tai itsensä tutkimista kautta itsestään tietoiseksi tulemista niistä sisäsyntyisistä motiiveista ja mitkä tuo lisäarvoa ja millä pystytään vielä niin kuin
nopeuttaa tavallaan sitä kehittymistä. Mm. Niin miten sä näet, kuin tärkeässä roolissa tämä itsetuntemus on sitten taas tuommoisella ammattiurheilijalla ja pelaajalla? No siis sanotaanko näin, että se on oikeastaan kaiken A ja O. Että kun tietää, että miten esimerkiksi oma mieli tai oma kroppa reagoi eri asioihin, niin osaa vähän niin kuin, se on niin kuin itsetuntemusta, että ymmärtää, että tavallaan vai, mä voin ottaa esimerkin taas siitä, että jos pelissä tulee semmoinen hetki, kun ei kulje tai niin kuin vaikeampi tilanne ei onnistu oikein, niin sitten vaikka kun on se voimavara siellä taustalla, että sä tunnet itse, sä tiedät, että minkä asioiden avulla sä pääset pois sieltä ja pystyt taas jatkaa sillä omalla tasolla, niin se on niin kuin tosi tärkeä voimavara ja varmasti niin kuin siitä on hyötyä ihan kaikille, että niin kuin kehittää itseensä, että koskaan ei voi olla liian hyvä siinä itsensä tuntemisessa, aina pystyy kehittymään enemmän huomaamaan uusia asioita. Joo. Oletko huomannut siinä, että miten pystyy tavallaan löytämään niitä omia toimintamalleja, mitkä tukee sitten vielä lisää sitä kehittymistä ja sitä ammatillista uraa? Joo, todellakin. Että, no esimerkiksi ihan, jos nyt taas käytännön esimerkkiä annan, niin pelin valmistautuminen, että niin kuin me ollaan sitä mietitty. Joo. Ja niin kuin, että mitä rutiineja mulla on, että mulla on niin kuin selkeät rutiinit siihen, niin kuin esimerkiksi kun on peli ja ennen peliä, että mitä mä toimin, että mä saan optimaalisesti itsestäni parhaan irti. Just näin. Ja mitä asioita kannattaa just vaalia ja mitä ei. Joo. Kuulostaa tosi tärkeältä osa-alueelta. Kyllä. Siihen parhaaseen mahdolliseen pelisuoritukseen, että pystyy rennosti antaa itsestään ulos kaiken sen opitun, mitä on sitten siellä treenikaudella saanut ajettua sisään ja saa sitten ulos mitattua sen oman potentiaalin sitten kentällä täysmääräisesti. Ja koko ajan kehittyy tietysti. Hei, sit puhuit Neurosonic-patjasta. Eli Neurosonichan on tämmöinen niinku matalataista värähtelyä tuottava patja, mikä vaikuttaa keskushermostoon. Niin miten sä oot sitä käyttänyt ja minkälaisia vaikutuksia sä oot huomannut? Joo, sitä mä oon käyttänyt. On ollut ajanjaksoja, kun oon käyttänyt sitä ihan viikoittain. Ja niin kun, varsinkin silloin, kun on kausi käynnissä ja niin kun, on peliä pelin perään ja joka päivä reenejä. Ja sitten saattaa olla vielä kouluhommiakin ja kaikkea muuta. Niin kun, pistää pään ihan pyörälle niin sanotusti. Niin, joo, ihan varmasti. Niin sitten kun pääsee tänne, vaikka ottaa sen 40 minuutin setin sitä Neurosonicia, niin joo, siinä pääsee niin kuin, usein niin kuin, siihen joko nukahtaa tai sitten saa pään ihan niin kuin tyhjäksi. Just näin. Viihtyisä huone, missä pääsee makaa tärisevällä patjalla, niin se on kyllä parasta rentoutumista, mitä mä tiedän. Just se niin kuin nykytilan vahvistamista, että ei ole enää kiinni missään ajatuksissa, vaan pääsee oikeasti palautumaan ja kyllä, rentoutumaan. Ja sitä kautta niin se keho myös palautuu ja hermosto palautuu sit siinä tilanteessa. Kyllä. Joo, loistavaa. Minkä neuvo sä antaisit ihan kaikille ihmisille, ketkä niinku miettii psyykkistä valmennusta tai ratkaisukeskeistä valmennusta, on sitten niinku urheilija, ammattiurheilija tai vaan sitten niinku, pohtii elämässä jotain asioita, haastavia asioita tai vaan muuten haluaa lisätä omaa itsetuntemusta, niin minkälaisen neuvon sä antaisit näille henkilöille, ketkä pohtii, että otanko yhteyttä vai en, että on jo vähän niin kuin kynnyksellä tulla, niin minkälainen neuvo lähtisi Leolta eteenpäin? No, mikä mulla tulee ekana mieleen, niin jos tämmöinen mahtava tilaisuus sattuu kohdalle, että on mahdollista saada tällaista valmennusta, ratkaisukeskeistä tai sitten psyykkistä valmennusta, niin mun ainoa neuvo on vaan, että ole avoin kaikille mahdollisuuksille. Että en sano, että automaattisesti toimii, että sä käyt juttelemassa jonkun henkilön kanssa, mutta silloin kun sä oot avoin, niin silloin sä pääset oikeasti niiden kysymysten äärelle, mitkä sitten
kehittää sua ihmisenä. Just näin. Niin, siinä on mun neuvo, että kannattaa olla avoin kaikille. Eli avoimuutta kaikille ja ennen kaikkea itselleen. Mm, juurikin näin. Salli itselleen sen, että pystyy kehittymään, kasvamaan ja pystyy pyytämään apua niissä asioissa. Kyllä. Joo. Saa tulla näkyväksi ja kuulluksi. Loistavaa. Mulla on tää massiivinen lista käyty läpi nyt näitä erilaisia asioita. Hei, kiitos tässä vaiheessa. Meidän matka jatkuu tietysti yhteistyömerkeissä. Ja katsotaan, keksitään joku toinen hetki jonkun toisen aiheen tiimoilta, niin heitellään tulemaan täältä siinä vaiheessa pätkää katsojille. Kiitos paljon. Kiitos. Oli hieno olla mukana. Hei, kiitos. Hieno kuulla. Matka jatkuu. Matka jatkuu. Loistavaa, hei. Pysykää taajuudella, niin me palataan ja nähdään ja kuullaan. Ja kiitos, kun olit mukana.